from Canada, Meagan Duhamel and Eric Radford. Thank you.
Thank you for all your support. Mom, Dad, Tammy, Tamara, Tammy. Meagan Duhamel, Eric Radford, ovat saaneet lyhytohjelmastaan 72.67 pistettä. Sijoitus tällä hetkellä seitsemäs. Beaver Daily Shot Program, 72.67 total points, and that brings them currently in seventh place. Tähän päättyy parien lyhyt ohjelmakilpailu. Parien vapaa-ohjelmakilpailu alkaa huomenna torstaina kello 18.55. This concludes pair short program competition. Pair free skating starts tomorrow at 6.55.